No niin, morjesta, morjesta. Morjesta. Tervetuloa Verstaalle. Kiitoksia kutsusta. Ville, mä kutsuin sut sen takia, koska mä oon tavannut sut Tuusulan seurakunnassa. Se on tullut semmoinen niin kuin helposti lähestyttävä noin tommoselta sun ilmeeltäsi. Elikkä joo, sulla on semmoinen, niin kuin, sä vähän niin kuin hymyilet koko ajan. Mehän ei ole siis oikeastaan niin kuin pitkään tunnettu. Ja itse asiassa ei edelleenkään tunneta kauhean syvällisesti, mutta ollaan muutaman kerran nähty. Joo. Sä oot nyt ensimmäinen tämän podcastin vieras, Isän Verstaassa. No niin. Elikkä täällä ollaan niinku, mulla on 7 lasta ja mä oon isä ja mulla on Verstaassa ja mä teen täällä kaikennäköisiä puuhommia. Mutta sitten tää on myös niinku kuvastaa sitä, että me ollaan täällä maan päällä niin kuin taivaallisen Isän Verstaassa. Täällä meidän pitää oppia niitä juttuja, mitä taivaallinen Isä meille opettaa Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja tarkoitus olisi nyt täällä vähän niin kuin tutustua suhun tai pyytää, että jos sä voisit kertoa, miten sä oot tullut ottaneeksi Jeesuksen sun elämääsi. Hyväksynyt sen, että Jeesus on sun Herra. Mä oikeastaan niin kuin haluaisin, että otetaan niin kuin pikkasen takapakkia. Ja jos sä voit kertoa ihan siis, että mistä sä oot kotoisin, minkälainen sun lapsuus on, niin mä yritän olla vähän niin kuin hiljempaa tässä näin. Niin että saat kertoa. Joo, siis mä oon asunut koko elämäni täällä Tuusulassa oikeastaan, että mitä nyt armeijaa lukuun ottamatta käytännössä asunut Tuusulassa. Ja, mulla on ollut ihan mukava, kiva lapsuus. Sanotaan, että kun on saanut olla semmoisessa pienessä koulussa silloin lapsuudessa. Missä koulussa? Nahkelan koulussa. Okei. Hyviä aikoja ollut, että niinku semmoista niinku semmoisessa lintukodossa saanut elää ja Nahkela on semmoinen. niin. Kyllä. Ja aika maaseutua. Ihan maaseutua ja ihan niinku ja sitten hirveän vapaasti saanut naapurien lasten kanssa leikkiä lapsena, että okei. Onko sulla sisaruksia? ei. Okei. Mites oliko äiti ja isä kertoko Jeesuksesta mitään? Ei ollut lapsuudessa mitään Joo. No tietysti koulussa siis siihen aikaan 90-luvun alussa niin vielä koulussa oli. Siis sieltähän se tuli se uskonnon opetus. Joo, kiinnostiko? En mä ikinä ainakaan negatiivisesti siihen suhtautunut. Ja sitten kyllä mä sanoisin, että mulla oli lapsenusko. Joo. Se tietysti vaan sitten teini-ikään mennessä. Niin kuin Mistä se lapsenusko tuli, jos se ei niin kuin kotona puhuttu? Tuliko se niin kuin ihan koulusta vai oliko se vaan? Ehkä se vaan oli. Aika siistiä. Toki tietysti siihen aikaan niin siis oli jotenkin normaalia. Siis ajatellaan, että varmaan eskarista asti niin oli kaikkea Raamatun tarinoita ja kaikkea tämmöistä, niin sieltähän se varmaan. Niin, että sitä on ehkä siellä meidän lapsuudessa sitten niin kuin ollut jotenkin ehkä enemmän, olisiko? Kyllä mä sanon, tai siis niin kuin nyt kun kuulee, niin jos et sä ole ihan erikseen kristillisessä koulussa tai esikoulussa, niin ethän sä saa mistään, niin kuin, eihän ne kukaan puhu sulle mitään Jeesuksesta, Jumalasta. Kyllä mä kanssa koen, että se on jotenkin muuttunut. Joo. En mä tiedä sitten oliko se oli sitä lapsenuskoa silloin. Ja sitten tietysti teini-ikään mennessä niin kuin sehän niin kuin hävisi. Et sitten yläasteellahan se oli jo niin kuin, että uskonnonopetus, niin se nyt oli vaan jotain pakollista. Joo, sitä. Pakollista. Mutta kyllä mulla on aina ollut semmoinen terve ehkä semmoinen Jumalan kunnioitus, Jumalan pelko. Joo, et se on ollut, mutta ei sitten niin kuin, ja eihän niin kuin, mä oon joskus ihan silloin lapsena käynyt joskus viety kirkkoon muutaman kerran, mutta sittenhän se niin kuin, ei kouluaikoina muuta kuin mitä koulussa sitten oli. Joo. Kevätjuhlaa tyyliin, niin sen yhteydessä tai mitä näitä. Että, Joo. Ihan niin kuin, siis täysin niin kuin, tämmöistä tapauskovaisuutta sitten ollut vaan. Joo. No miten sitten? Sitten teini-ikä tuli ja miten se elämä siinä sitten? Elämä oli sitten sen jälkeen semmoista ihan hyvää maallista elämää. Että
En mä tiedä, koulut meni ihan kohtuullisesti ja aina ollut jostain päin kuitenkin kavereita. Ja sitten mä menin sitä niin kuin yläasteen jälkeen lukioon, niin ei siinä tuohon Hyrylän lukioon vielä. Ihan kiva, että oli niin kuin lähellä. Joo. Ainakin itselle, että en niin kuin kokenut, että pitäisi lähteä tuonne maailmalle ainakaan vielä siinä iässä. Joo. Että oikeastaan sitten niin kuin armeija oli sitten eka, kun mä niin kuin oikeasti lähdin jonnekin. Missä sä kävit armeijassa? Riihimäellä. Et sekään ei ole kaukana. Mutta sitten mä jouduin Lahteen hetkeksi aikaa autokouluun. Niin, Mä kanssa palvelin hetken aikaa Lahdessa ja sieltä yksi hurja kokemus. Ja en ollut hirveän pitkään siellä, mutta muistan kyllä Hennalan esikunta Eskadroona. Joo, siellä. Ratsujääkäri. Siellä oli tämä soittokunta ja me leikkisesti sotilaspoliittisesti kutsuimme heitä musiikkileikkikouluun. Joo, se oli musiikkileikkikoulu. Joo. Mähän sitten kiinnostuin katsoa YouTubesta sitten aika paljon tämmöistä, niin kuin mä alkoi kiinnostaa talous ainakin sitten siinä vaiheessa, kun mä menin ammattikorkeeseen. Joo. Ja mä menin rakennustekniikkaan ja rakennusinsinööriksi itteni. Mutta siinä tuli justiinsa tämä talous ja sitten mä aloin katsoa YouTubesta ja sitten mä oon ollut Englannissa aina kohtuu hyvä. Niin amerikkalaista konservatiivista kontenttia aika paljon. Niinkö? Joo. Okei. Ja minkä ikäisenä suurin piirtein? 20. Ja siitä niin kuin alkaen oikeastaan. Mikä veti sinne niin kuin, nimenomaan sinne konservatiivipuolelle? Monikin tästä nykyään ihan myrkkynä. Niin, kato, kun ne puhuu rahasta. Mikä raha kiinnostaa. Niin just, okei. Kohtuu maallinen. Joo. Ihan maallinen. Joo. Vaikka raha sinänsä ei ole siis paha. Se, että jos se on Jumalan paikalla, niin sitten se on paha. Niin. Siellä konservatiivipodcasteissa, kai ne oli sillä nimellä, mutta anyways, niin siellähän puhutaan sitten paljon Jumalasta ja Jeesuksesta. Se tulee aika usein, sitten mä olin silleen, voidaanko me skippaa? Niin, eli sua ei niinku, se osa niistä keskusteluista oli vähän semmoista, niinku, että no. En mä halua kuulla mitään Jeesuksesta. Okei, joo. Joo. Tätä jatkuu ainakin 2016 asti ainakin. Ehkä vielä 17. Joo. Että joo, en mä halunnut kuulla. Mutta silti mulla oli niinku siis se, että mä en kuitenkaan ainakaan uskaltanut Jumalaa pilkata. Niin just. Mulla oli semmoinen niinku... Onko se näkynyt jotenkin sitten esimerkiksi koulussa, sanoit, että sulla on ollut aina se niin Jumalan pelko, terve, sanoisin Jumalan pelko, niin onko se näkynyt miten? Et tyyliin jengi heittää jotain vitsiä, niin sä et ehkä lähde niihin vitseihin mukaan tai jotain. Ehkä sillä lailla, että sillä ehkä esitän ehkä olevani mukana, mutta en sitten kuitenkaan siis ainakaan itse sano mitään. Just. Eli silleen, että kukaan ei nyt rupea kiusaamaan mistään, että mä jotenkin en kuuluisi joukkoon, mutta että hiljaisesti sanoudun irti. Niin. Mä tunnistan ton oikeasti. Mutta vaikka siis mulla on semmoinen tämän mallinen tämä mun uskon kehitykseni ja siellä teiniässä mä muistan yhden kohdan, kun mun paras ystäväni sanoi jonkun Jeesus-vitsin. Ja mä muistan vielä, missä kohtaa me oltiin siellä Hyrylän koulukeskuksessa, kun mä sanoin silleen, että sä joudut helvettiin. Mä olin niinku nuorena aika tiukka ja päästä, kun mä oon aina sanonut se, mitä mä ajattelin niin tosta noin vaan. Jos mä tykkäsin jostain tytöstä, mä sanoin se kaikille ja sittenhän se ei nyt ollut kauhean hyödyllistä. Siitä sitten äkkiä ruvettiin kiusaamaan. Mutta sitten maailma vei. Niin ihan, että mä oon niin oikein sellainen tuhlaajapojan perustarina. Tiedätkö? Mutta takaisin tähän sun juttuun. Eli Jumalan pelko oli, mutta sitten vaikka podcasteissa puhuttiin Jeesuksesta, niin sä olit silleen, että let's skip it. Niin. Ja mutta mitäs sitten? Niin, no mä sanoisin, että sitä niinku, se oli niinku normaalia niinku semmoista maallista elämää, joka on varmaan hyvin monella. Siis
jos et sä uskossa, niin ethän sä sitten tavallaan edes niin kuin välitä näistä uskonnollisista asioista. Ja irrelevant. Niin. Sitten siinä vaan tulee vaan vähän se, että se maailma alkaa vähän ahdistaa, kun mitä enemmän niin kun ottaa selvää, miten tämä toimii. Talous, kaikki hallinnot, kuka tätä lystiä pyörittää. Okei. Eli rupeaa ahistaa siis niin kuin, tavallaan, kun mitä enemmän tietää, mitä maailmassa tapahtuu. Niin kaikennäköinen paha, mikä niin kuin leivotaan hyväksi jotenkin. Niin, ja sitten ihan vaan se, että kuinka pahoja nämä ihmiset on, jotka on tuolla, niin kuin, siis ei ne ole näkyvillä, mutta ne pyörittää tätä kaikkea. Joo. Et niin kuin, ei oikeastaan mikään maailman asia niin kuin tapahdu niin kuin ilman, että jollain lailla nämä maailman hallitsijat sitä jotenkin, ja siis en puhu nyt niin kuin valtioiden päämiehistä, vaan nämä, jotka on siellä takana. Joo, just näin. Niin, ohjailee tätä. Ohjailee nukkeja. Niin. Ja valitettavasti se on, niinku, se on nähtävissä, että niinku meidän nämä päättäjät, niin ne puhuu jotain juttuja ja sitten ne teot, ne hedelmät onkin sitä jotain muuta. Et se on, hedelmistä heidät puu tunnetaan. Ja siitähän nämä konservatiiviset podcastit aina puhuu. Ota joku konservatiivinen podcasti nyt tähän esimerkiksi, niin katso, että tietää, että mitä voi ruveta katsoa. Joku hyvä. Joku hyvä. No, USA Watchdog on aika hyvä Greg Hunterin. Okay. Se löytyy vaan Rumblesta vissiinkin. Okay. Se nyt on. Sitten mä oon ihan noin YouTubesta löytyy sitten taas niin kuin tämmönen kuin Mike Maloney. Yeah. Eli goldensilver.com. Eli sieltä löytyy. Sieltä löytyy muuten tosi hyviä videoita, niin kuin miten tämä rahajärjestelmä toimii. Okei, siistiä. Joo. Mä itse katson siis Joe Roganin jonkun verran. Jordan Peterson on niin kuin ehdottomasti katsontalistalla. Joo. Mut okei, no sit rupes sua ahistaa. Joo. Okei, what's next? No, mä oon vähän sillä, että no mitä mä voin tehdä. Että niinku, että maailma on liian suuri. Just näin. Niinku, hyvä havainto. Niin, maailma on liian suuri. Ja sitten, että näillä mun mielipiteillä, niin mä oon sitten siellä kulakilla seuraavassa jossain vaiheessa. Joo, katsojat, jos ei tiedä, mihin hän viittasi vankileirien saaristo. Ja siellä lähti. Anteeksi tämä naurahdus. Joo, me ihmiset ollaan tämmöisiä. Mutta että niin kuin mä näen, että tämä meidän vapaa demokratia ei ole menossa hyvään suuntaan, vaan se on menossa sinne tyrannian suuntaan jossain vaiheessa. En tietenkään tiedä milloin ja missä. Että suunta on ollut aika lailla yksi. Joo. Että vapauksia vaan kavennetaan. Joo. Mutta no anyway, se ahdisti. Mutta jotain sitten yritin maallisin keinoin sitten miettiä, että miten sitten selvitä siitä. Mutta sitten alkoi siellä alkoi tulee näitä niin kuin erilaisia, niissä podcasteissa tuli niin kuin nimenomaan enemmän Jumalaa ja sitten enemmän Jeesusta, mutta Jumalaa sillä, että miten Jumala toimii maailmassa niin kuin nytkin, niin kuin isossa kuvassa ja ehkä sitä kautta sitten. Ja sitten siinä oli myös semmoinen, mitä mä en ole nyt oikeastaan kenellekään kertonut, mutta mä voin kertoa sen nyt. Tässä. Niin sä voit kertoa sen mulle. Niin. Älä välitä myös kamerasta. Joo. Niin mulla kävi semmoinen tosi ikävä, tai että mun opiskelijakaveri ja työkaveri niin teki itsemurhan. Joo, sitä on jo aikaa. Joo. Se tietysti kolahti aika pahasti. Mutta mikä sitten siihen liittyy on, että se oli niin kuin loppusyksystä, kun hän teki itsemurhan, niin sitten hän tuli käymään siinä tai keskitalvella. Joo.
sillä niin kuin okei, en siis nähnyt mitään, mutta mä koin, että se olisi hän. Okay. Että siinä oli 3 yötä peräkkäin. Aina alkoi siinä 2:45 aamuyöstä. Joo. Semmoinen episodi. Jos kukaan tietää semmoisen fiiliksen, että joku tuijottaa. Joo. Että niinku mä tuijotan nyt sun. Niin, ei silleen vaan, että sä et näe. Sä et näe, että joku tuijottaa. Esimerkkinä kerran oli naapurin koira. Sillä niinku mä olin mä pihalla tein jotain, tai olin sillä että mä olin pihalla autossa, kattelin kännykkää, sitten joku tuijottaa naapurin koiraan, sitten katsoo sen ulkopuolella ja sitten säpsähdän sitä. Mutta siis semmoinen tunne, että nyt joku tuijottaa, semmoinen outo tunne. Niin tää sama, mä herään, mä oon makuuhuoneessa, siellä ei ole ketään, tietenkään. Mä herään, täällä on nyt joku. Ja sitten kuuluu ääni, se kuuluu patterista. Mutta se ei ole semmoinen tyypillinen, että patteri vähän pitää ääntä sille vähän paukahtaa. Joo. Vaan se on se ääni, kun sä vedät keskisormella koko sen patterin läpi näin. Oikeasti? Joo. Ja mähän säikähdin sitä ihan tautisesti. Ymmärrän. Joo. Ja heti kun mä siitä vähän toivoin, niin saman tien valot päälle ja silleen, että okei, nyt on vähän semmoinen, että mielikuvitus laukkaa, koska maallinen ihminen ja semmoinen rationaalinen, että nyt mielikuvitus laukkaa. Sitten mä menin itse, että mikä se ääni voi olla siinä patterissa. No sitten mä kokeilin just keskisormella vetän, se oli tää ääni, mutta kun mä en pysty, ja siis se oli kuin koko patterin matkalta, mutta kun siinä on huonekalu edessä, niin mä olisi pitänyt siirtää niitä huonekaluja, että joo. Ja että kylläpä meni ilmakupla just oikein ja sillä totta kai minä rationalisoin tämän asian. Ja Kyllä. Ja siinä pulssi hakkaa edelleen vaikka kuinka kovaa. Ja susta tuntui niin, että sä et ollut siis unessa, kun sä kuulit sen? Ei, mä heräsin. Joo. Mä nimenomaan heräsin. Täällä on joku, kuuluu ääni. Joo, siis mähän on omassa mielessäni silloin aikanaan, kun en ollut uskossa, niin että mähän on ihan hullu, jos mä lähden edes väittämään muuta kuin, että se oli ihan jotain luonnollista. Joo, ja siis ihan siis semmoinen, mä tähän väliin keskeytän sillä tavalla, että mä tunnen siis läheisesti 3 ihmistä, joille Jeesus on puhunut audiona. Ja siis se otanta, en mä tunne kuin joitain ihmisiä. Ja millä siis tämä yksi syy tämän podcastin perustamiseen on se, että ihmisillä on siis kaiken näköisiä juttuja, todistuksia. Ja nämä ihmiset, kenen kanssa mä oon nyt jutellut, esimerkiksi sun kanssa, mulla ei mitään syytä ajatella, että olisi kysymyksessä jonkinnäköinen mielenvikaisuus. Ei mitään syytä. Eikä myöskään näiden 3 ihmisen kohdalla, jotka on kuullut Jeesuksen puhuvan audiona. Mutta kun me suomalaiset ei puhuta kenellekään. Siis ne on keskimäärin, kauhean yleistys, mutta ja sitten mä oon huomannut mun elämässäni, että jotenkin ihmiset puhuu mulle. Joku juttu, Jumala on tehnyt mut tietyllä tavalla, että joku ihmiset haluaisi puhua mulle. Ja ja haluaa puhua mulle. Niin sitten mä oon kokenut syvää semmoista tarvetta, että nämä kaikki kohtaamiset, nämä tämmöiset asiat, mistä on havaittavissa jotain taivaallisia ja jotain muitakin asioita, niin että ihmiset kuulis nämä. Mutta yes, back to story. Niin, no joo, sitten mä en tietenkään saa mitään unta sen jälkeen. Ja käytännössä vaan syön aamupalaa ja menen heti 6 aamulla duuniin, kun ei siinä mitään muuta. Sitten mä oon silleen, että onpas nyt typerä juttu, että pitää varmaan jättää kauhuleffat vähän vähemmällä. Tai jotain silleen, vähän vähemmän telkkaria tai jotain. Silleen, että tämä nyt oli vaan joku juttu. Että tyhmä mielikuvitus menee. No sitten mä olin jo unohtanut sen, kato sitten jo taas illalla ja taas nukkumaan. Taas herään. Seuraavana yönä? Ja seuraavana yönä. Okay. Taas. Samaan aikaan. 2:45 aamuyöllä. Siis ihan samaan aikaan. Sitten että mitä nyt? Sitten mä kuulen mun sängyn päädystä ihan järkyttävän pamauksen. Joo.
siis niin kuin varmaan yli 100 desibeliä. Niin kuin. Et ole Joo, ja sitten... Ja insinööri tietää, mitä tarkoittaa 100 desibeliä. Se on kova ääni. Se on kova ääni. Ja sitten taas niin kuin, ihan kauhusta kankeena siinä ainakin pari minuuttia ja sitten äkkiä sängystä ja valot päälle ja silleen, niin kuin, että... No okei, siis kyllä mulla on vanha talo, niin lattiat vähän paukkuu. Joo. Mutta se ääni oli vähän niin kuin, siis mä vielä kokeilin sillä lailla, että mä hyppäsin niin kuin tasajalkaa siinä mun sängyn päädyssä. Joo. Ja niin kuin, en nyt korkealta. Että, no tästä tulee nyt tämmöinen ääni, mutta se oli vielä paljon kovempi. Että se olisi vähän niin kuin, että se olisi sieltä tai katon rajasta tiputti, joku olisi tullut niin kuin tasajalkaa alas, niin kuin silleen oikein. Joo. Ja silleen, että nyt menee aivan nyt on mielikuvitusta aivan liikaa ja sitten pulssi hakkaa ja siinä mitään unta enää saada. Ja Joo. siinä vaan venailen, että pääsee taas äkkiä aamusta töihin. Joo. Tyyliin. No sitten, kun mä tuun himaan, tai kun mä oon menossa sitten nukkumaan niin kuin seuraavana, mä oon fiksu. Okei, nyt niin kuin, mielikuvitus laukkaa liikaa ja silleen, niin kuin, että no, mä oon fiksu, että mä nukun valot päällä, koska mitään pahaa ei voi tapahtua valot päällä, eiks niin? Ei tietysti. Joo. Ja peitto tietysti auttaa kanssa, jos niin. Niin sitten mulla oli silleen, että mä en sitten niin oikein saa unta niin valot päällä. Niin sitten mä vaan viritin semmoisen niin lakanan itselleni sille ilmavasti siihen, että se on vähän niin kuin, olisi vähän niin kuin semmoista varjostusta, mutta kuitenkin, että on valot päällä jo valmiiksi ja kaikki, että nyt ei voi tapahtua mitään, että insinööri ratkaisee tämän niin kuin asian tälleen. Joo. Ja. No, 3. yö. Silleen niin kuin, että taas. Sitten mä herään taas ja silleen, niin kuin, että täällä on joku. Ja sitten mä niin kuin siristän silmiä ja mä niin kuin näen sen, niin kuin, mä oon sen lakanan alla ja silleen. Niin mun pitää sanoa, että mä en siis nähnyt, mä vaan kuulin näinä edellisinä öinä jotain. Sitten nyt mä näen jotain vähän niin kuin, mä siristän silmään silleen niin kuin tulee niin kuin semmoinen valo kohti. Niin se oli sama, siis joku tökkäsi mua oikeaan silmään. Silleen niin kuin, näin, joo. Ja sittenhän mä niin kuin rimpuilen siinä sängyssä, koska mähän haluaisin niin kuin heti niin kuin peittää silmäni ja sillä lailla. Mutta mä oon jotenkin kiettoutunut peittoon ja silleen, niin kuin, että mä niin kuin, että se on ollut niin kuin minä, joka itseeni niin kuin tökkäsin silmään, joka oli niin kuin se ensimmäinen ajatus. Joo. Vaan että mä niin kuin rimpuilen niin kuin siellä sängyssä hetken aikaa ja sitten mä saan itteni, sitten mä vaan mietin, että ei vitsi, siis niin kuin, tämäkään ei auttanut. Joo, aivan. Tämäkään ei auttanut. Sitten mä olin silleen, että mikä tässä on. Sitten mä niin kuin, jotenkin kelasin, että jos tätä jatkuu nyt sitten niin kuin tästä hamaa eteenpäin, niin mä tuun ihan hulluksi. Niin ja siis selkeästi niin kuin tendenssi olisi, että se pahenee. Niin. Eli niin kuin ensin pienempi ääni ja vähän kauempana, patteria vähän. Sitten seuraavaksi tullaan jo siihen sängyn päätyyn, mutta kova ääni. Ja nyt sitten tulee jo tökkäsy silmään. Niin mitä seuraavaksi? Niin silleen niin kuin, että mutta mä olin silleen edelleenkin, että joo, siis nyt mielikuvitus, mutta sitten kun en mä voi sillä niin kuin ajatella, että kun ei ole mitään, sulla on niin kuin, eihän mikään niin kuin tökkäse sun silmään niin kuin peitto tai mikään tyyny tai miten mikään. Sitten niin kuin silleen, niin kuin, että sen takia ne pehmolelutkin on pehmeitä. Niin, en mä tiedä, sit mä vaan niin kuin, että mä en sit vaan ajattele tätä asiaa. Mutta sitten niin kuin niin kieltäminen, se on siis on ainut järkevä, siis se oli oikeasti järkevä. Niin. Kielletään. Niin, kielletään. Jos ei ole siis mitään tämmöisiä yliluonnollisia juttuja otetaan huomioon. Niin sitten ennen kuin mä vissiin lähdin töihin, niin mä huusin siinä huoneessa, että nyt tää sit loppuu. Joo. Että silleen niin kuin tyhjälle huoneelle, tosi järkevää. tosi järkevää. Mutta siis mä ymmärrän, niin, että sä et halunnut, että se jatkuu. Joo. Silloin se pitää loppua. Ja kuka sitä ikinä tekee, niin saatte, että
Joo. Tämä on ratkaisu, joo. Ja seuraavana itse asiassa varmaan sen loppuviikon niin valot päällä nukuin. Joo. Mutta ei sitten enää tullut mitään. Ei tullut mitään. Ei. Ja sitten mä vasta jälkikäteen, niin kuin, koska se tietysti jää kalvamaan tuonne, että niin kuin, mitään ei tapahtunut. Siis niin kuin, kenellekään en kerro mitään ei tapahtunut. Kaikki on ihan normaalia. Siis sillä, niin kuin, että, koska ei niin kuin pysty järjellä selittämään. Tai siis voisihan sitä niin kuin, sillä niin kuin selittää, mutta sitten se on itselleen valehtelua, että se on parempi vaan unohtaa. Niin, mutta sitten mulle tuli semmoinen, että ei vitsi, se oli varmaan se mun kaveri, joka kävi. Koska se sopi, niin se oli semmoinen huumorityyppinen. Ja en mä oikein ymmärrä, että jos olisi ollut joku paha henki, niin miksi se olisi just noin tehnyt ne jutut. Mun mielestä se vaan sopi siihen kaveriin. Joo. En tiedä sitten mikä juttu, mutta anyways. Yliluonnollinen niin kuin tämmöinen. Ja sitten mä oon silleen, niin kuin, että no, unohdetaan tää. Mutta sitten alkoi tulee niin kuin, no, siis kun on näissä konservatiivi kautta vähän salaliittoteoria jutuissa mukana, niin siellä on se, kyseenalaistetaan tätä asiaa, mitä meille syötetään. Ja sitten mä aloin siis tuli semmoinen hyvä keskusteluvideo, mä en muista, se oli YouTubessa. Siinä keskusteltiin evoluutiosta. Joo. Että kun se ei oikein pidä paikkaansa. Että se niin kuin, se vaan ei toimi, se teoria. Niin siinä oli matemaatikko, sitten evoluutiobiologi ja sitten tämmöinen, joka tietokoneen näitä, tai niin kuin esimerkiksi just tämä niin kuin hardware puoleen, eli siis rautapuoleen. Oliko se matemaatikko John Lennox? Mä en muista. Hyvin usein nimittäin on tällaisissa Oxfordin yliopiston emeritusprofessori. Joo, se ei tainnut olla kyllä hän. Mutta anyways, siinä se pointti oli, että se on käytännössä matemaattisesti mahdotonta niin kuin saada se, tai siis että niin kuin evoluutio olisi niin kuin sattuma. Joo. Se on käytännössä matemaattisesti mahdotonta. DNA on niin kuin luomus, koska se toimii niin tarkoilla parametreilla, että sä et vaan niin kuin saa noppaa heittämällä niin kuin DNAta toimimaan. Vaikka siellä on niin kuin vaihtoehtoja on niin kuin loputtomia, mutta ne mitkä vaihtoehdot toimii on niin pieni se määrä. Että... Kyllä. Mä itse teen sovelluskehitystä ja niin kuin, mä tiedän, jos vaikka odotetaan, että taivaalle ilmestyy pilvistä sana moikka, me saadaan odottaa maailman tappiasti. Ja jos ne ilmestyy, me tiedetään heti, että se on tehnyt joku äly. Kun sitten verrataan niin kuin maailman sofistikoituneita koodia, 1000 paksua kirjallista, suurin piirtein laskettiin pojan kanssa, sen verran se suurin piirtein on, niin ja joka on niin kuin paljon enemmän kuin mikä tahansa niin kuin Shakespearen teos, niin mikä on siis, jos sä yhden pilkun laitat väärään kohtaan, niin se ei enää toimi, niin siis se on pakko olla jonkun tekemä. Kyllä. No siitähän sitten tulee niinku luonnollisesti, että Jumala on olemassa. Just näin, no niin. Eli ensimmäinen vaihe. Sä tavallaan totesit, että se on vaan kaikkein järkevin Niin, eikä vaan järkevin, vaan että siis se pakko olla. Siis ei ole muuta vaihtoehtoa. Toki sitten joku voisi heittää, että se on sitten joku ulkoavaruuden alieni, joka on luonut DNA ja kaiken. Mutta jos mietit, että jos jokainen siis elävä olento tässä maapallolla on tarkka luomus, niin aika älykäs saa olla. On, ja sitten siinä on se, että kuka loi sitten sen ulkoavaruuden olennon. Niin, jos on tulee heti se oma DNAnsa. Mikä on se alkulähde. Niin, no just tämä. Niin no sitten, ja siis mun täytyy sanoa se, että mähän aloin itse asiassa lukea Raamattua jo ennen kuin mä olin uskossa. Okei. Okay. Mä oon lukenut Raamattua, siis mä aloin sitä lukea sen takia, koska mun isoäiti joskus sanoi, että se on lukenut Raamatun. Niin sit mulle tuli se, että no kyllä minäkin sen sitten jossain vaiheessa luen. Okei. Okay. Tää oli niin kuin,
siihen aikaan, kun mä aloin katsoa näitä podcasteja, mutta ennen kuin, että en halunnut vielä kuulla Jeesuksesta, mutta kun mä aloitan vanhasta testamentista, niin siellä on Jeesus. Niin just. Sä aloitat vanhasta testamentista aika. Joo. Alusta. Kirja aloitetaan alusta. Joo, mutta sitten se on ihan ymmärrettävää, että se oli se Jumalan pelko, koska siellä on aika pelottava Jumala. Joo, no se on hauska, kun lukee, että silleen, että jos tämä Jumala on niin kuin näin julma, siis silleen, niin kuin, niin miksei nämä israelilaiset vaan tottele. Mutta nyt kun mä luen uudelleen, vähän niin kuin uudella sydämellä, niin ei vitsi, mä oon niin kuin just nämä israelilaiset. jep, kyllä. Joo, niin. No joo. No, mutta joo, pääsin siihen, että Jumala on totta. Ja sitten aika pian pääsin siihen, että joo, kyllä se Raamattukin on totta. Ja se johtui siitä, että sieltä tuli, Raamatusta löytyy paljon tämmöisiä hyödyllisiä asioita, niin kuin ihan vaan finanssiin. Ja siis niin kuin, esimerkiksi pörssikurssien niin kuin arvioimiseen. Tai siis, niin kuin really? Joo, löytyy. Okay. Koska sieltä löytyy tiettyjä syklejä. Niin kuin Danielin kirjassa on mitä aika ja puoli aikaa, eli 3,5 vuotta. Eli sitten se siis sanotaankin mun mielestä 1260 päivää. Joo. On mun mielestä yksi. Okay. Et sillä voi näitä syklejä ja sitten se on itse asiassa menee aika hyvin. Onko se nyt Fibonacci on se matemaatikko, jolla on se käyrä, jota nämä niin kuin käyttää nämä pörssimeklarit aika paljon. Että se menee niin kuin samoin. Mutta anyways ja sitä kautta niin kuin... Tämmöistä mä en ole koskaan aikaisemmin kuullut. Tosi mielenkiintoista. Joo, siellä on niin kuin 40 päivää, 40 yötä, 150 päivää. Nämä on niin kuin syklejä 7 vuotta. Niin. Onko nämä jotain sellaisia juttuja, mitkä sitten toistuu? Joo, siis pörssikin niin kuin vetää niin kuin ihan aina samaa sykliä. Ainut vaan pitäisi tietää, että mistä sä aloitat niin kuin katsoa sitä sykliä. Että sehän on niin kuin... Joo, mutta anyways, se tuli sieltä niin kuin rahamaailmasta. Niin, eli tavallaan niin kuin Raamattu puhui sulle jollain semmoisella tavalla, mitä sinä insinööri pystyit kuuntelemaan. Aika jännä. Mulla on sama juttu, mutta sieltä puhuu eri tavalla. Joo. Niin, ja siis mä näkisin sen silleen, että Jumala otti mut sieltä niin kuin, siis hivutti mua sieltä maailmasta niin kuin tähän uskoon, että tuu nyt tänne vaan. Että ei siinä niin kuin mulla ollut paljon muuta kuin äimisteltävää. Että, niin, no sit mä hyppäsin, mä en muista missään, oliko mä jossain Jeremiassa menossa tai jossain kuitenkin siellä, niin hyppäsin sitten Uuteen testamenttiin ja sitä sitten innolla siinä luin ja sitten aina kun luki jotain, mitä Jeesus sanoi, niin ei vitsi, mä en niin kuin pysty mihinkään näistä. Niin kuin. Mut tämä onkin tärkeä. Miksi sua kiinnosti se, mitä Jeesus sanoi ja miksi sä koit sen tärkeänä? Ja, niin kuin, avaa vähän sitä, että sä luet sitä, sä sanoit, että sä luet innossasi sitä. Miksi sä luit innossasi sitä? No totta kai mä halusin tietää, niin kuin, koska mä haluan tietää, miten maailma toimii. Ja nyt kun sä olit tavallaan todennut, että tämä Raamattu on real thing. Niin, se on totta. Joo. Niin sitten sitten mä hyppäsin just nimenomaan sinne Uuteen testamenttiin, että... Miten tämä tarina päättyy? Niin, ja sitten jotenkin se, että että nimenomaan Raamattu on totta, tuli siitä. Niin siis tuntuuko susta, sori mä keskellä, mutta tuntuuko susta siltä, että kun tämä on erilainen niin kuin lähestyminen, mitä mä oon koskaan kuullut, niin ja tämä on itse asiassa insinöörimäinen lähestyminen. Niin on, tämä on hyvin. Koska niin kuin, mä oon kuullut semmoisia, että hurmoshenkisesti tuolla jossain ja tiedätkö näin, mutta niin kuin sä oot vanhaa testamenttia lukemalla tullut siihen lopputulokseen, että Raamattu on totta. Tämä on ihan, tiedätkö oikeasti, tämä on niin kuin mind-blowing juttu. No, nimenomaan jopa ehkä niin kuin Danielin kirja on se. Tässä kävi semmoinen tapahtuma, oli just siinä korona-alkuun,
öljy meni negatiiviseksi. Eka kertaa maailman historiassa niin pörssissä. Okay. Ja siitä sä pystyt alkaa laskea, että se on semmoinen iso, mistä pystyy alkaa laskea asioita eteenpäin. Niin. Se 150 päivää tulee siitä, kun eletään niin kuin Nooan aikoina. Niin se, että kun 140 päivää 40 yötä ja sitten oli vielä 150 päivää ennen kuin vedet laski, niin sitten tulee 150 päivää. Just näin, joo. Niin mitä tapahtuu? Tämä on aika mielenkiintoinen, voitte tarkastaa itse. Se oli se Yhdysvaltain korkeuden oikeuden tuomari, se demokraatti kuoli, se Ruth Ginsburg. Okay. Siitä 150 päivää. Okei. Eli sulle Jumala puhui niinku numeroina, niin kuin insinöörit ja puhutaan. tekoina. Ja tekoina. Tuosta muuten Nooan arkista täytyy sanoa siis, että Raamatussa lukee, että se niin kuin rantautui Ararat-vuorelle. Joo, Ararat-vuorella on 515 jalkaa pitkä veneen muotoinen jutska. Ja siellä on kyltit nimenomaan, että tässä on Nooan arki. Niin. Okei, mutta jatka vaan. Niin, ja sehän johti sitten siihen, että Yhdysvalloissa kaatui se aborttilainsäädäntö. Niin. Wow. Ja se tämähän ei olisi ikinä pitänyt tapahtua, ainakaan liberaalien mielestä. Just näin. Ihan mahdoton ajatus, että niin voidaan mennä taaksepäin kehityksessä. Niin just, aivan. Niin. Että ei saiskaan enää tappaa pieniä ihmisiä. Niin. Joo. No anyways, se oli varmaan aika lailla se, että okei, että Jumala on niin kuin totta. Ja siitä sitten hyppäsin niin kuin Uuteen testamenttiin ja sitten kun mä luin sen läpi ja sitten mä sillä, että miten mä ikinä niin huono ihminen, niin kuin, että kun en rakasta lähimmäistäni ja enkä tee sitä ja niin kuin, mitä siellä. Joo. Mutta ehkä sitten siitä tuli semmoinen niin kuin. Ja sitten oli vielä se korona-aika, niin sitten mä aloin katsoa, silloin oli hyvä itse asiassa, pystyi streamin kautta YouTubesta katsoa Jumalan palveluksia niin kuin ympäri Suomea. Aivan. Joo, mä oon kuullut tästä muutakin, että korona niin kuin tavallaan vei ihmiset niin, että ne katsoi striimissä vaikka Jumalan palveluksia, ja sitten ihmiset palas takas. Mutta ne striimin katsojat kuitenkin jäi. Eli niin kuin lopputulos positiivinen. Mut joo, Leif Nummelallahan on niin kuin se Raamatun punainen lanka, ja sitä kattelin. Joo. Ja sitten, sitten YouTubessahan on nykyään niin kuin vaikka ja mitä kristittyä, niin kuin englanniksi löytyy vaikka mitä. Tämä on totta. Tämä on niin totta. Joo, mä kanssa seuraan niin kuin vaikka ketä pastoreita ja Suomesta ei oikein löydy. Niin kuin, tai löytyy jotain, mutta niin kuin, joo. Niin. No se Leif Nummelallahan on paljon aika hyviä. Tiedättekö te tämän australialaisen tämän papin, jota puukotettiinkin, tämä Bishop Mari. Ei ole tuttu. Sieltä tulee aika semmoista niin kuin tulee palavaa, että sä et voi yksin kotoa palvella. Joo, just mä oon nyt ihan, siis tosta tuli mieleen David Wilkerson, joku podcasti, mitä mä seurasin, niiltä viittasi jonkin Call to Anguish. Ja mä katsoin sen, ei vitsi mikä mies, tiedätkö? Niinku, ja nimenomaan se palo ja se tuska ja se itku, tiedätkö? Ja mulla tuli jotenkin, niin mä ymmärsin sen, että miksi mua, kun jos mä itken, se rukoilen kun toisen puolesta, niin mua rupeaa itkettää ihan kauheasti. Niin tiedätkö, sen saarnan jälkeen, niin mä ajattelin, että jotenkin, että se on niin kuin pyhä henki, joka itkee. Joo. Joo. No sitten tulee just se, niin kuin mä hirveästi lähden uusiin juttuihin kovin ja uusiin ihmisiin. Niin kuin, ei oikein, en ole niin sosiaalinen, että haluaisi niin kuin välttämättä tutustua. Tai siis sillä niin kuin, tämmöinen introvertti niin kuin ei oikein niin kuin, silleen, niin kuin, että no anyways, mutta sitten mä olin silleen, että no täytyy nyt jotain alkaa. Ja sitten mä kattelin näitä Tuusulan seurakunnan sivuja, että no mitäs siellä olisi. Ja sitten se on Raamattu-luentoja. Ja sitten mä olin silleen, että no mä menen siihen. Mä aloitan siitä. Koska mulla on semmoinen ajatus, että
mun täytyy nyt jotain vähän niin kuin tietää tästä aiheesta ennen kuin mä voin mennä edes kirkkoon. Joo. Niin, eli Niin. joo, toi on ymmärrettävä ajatus, mutta mä haluan tähän väliin sanoa, että se miten se mun mielestä se asia on, ja aika monen muukin kristityn mielestä on, että meidän ei tarvitse niin kuin puhdistautua ennen kuin me mennään suihkuun, vaan me mennään suihkuun puhdistautumaan, ja se suihku on tässä tapauksessa Jeesus Kristus. Kyllä. Mutta tietenkin itsellä semmoinen... Mutta mä ymmärrän, se on ihan luonnollinen. Niin semmoinen niinku, joo, kun ei siis ihan uusia asioita tulee niinku. Eikä se ole välttämättä itse asiassa lähtökohtaisesti edes väärä ajatus, kun miettii, että kun sä mietit sitä pyhää Jumalaa. Pyhä Jumalan eteen sä miettii, että sä syntisenä, niin sä oot tuhkaa saman tien. Mutta se juttu on siinä, että minä olen tietotuus elämässä on Jeesus. Ja Jeesus on siinä välissä niin kuin... Kyllä. Just näin. Kyllä. Helsingissä oli tämmöinen kuin Revival Conference. Se oli tämmöinen niin se skottilainen tämmöinen saarnaaja tai tämmöinen. Ja sitten siellä sai kokea ekan kerran semmoisen pyhän hengen läsnäoloja. Oikeasti? Joo. Eli tähän asti ollaan menty niin kuin sieltä, että puhutaan insinöörikieltä, niin kuin tämmöistä matemaattista kieltä. Nyt sä menitkin sitten seurakuntayhteyteen, missä tuli se, vitsi tää on tärkeä oikeasti. Eli siellä on se Raamatun luku. No, onko sä tässä vaiheessa jo rukoillut? Oon mä rukoillut, mutta se vieläkin pidän ehkä mun rukouselämää vähän semmoisena yksinkertaisena, mutta kuitenkin on rukoillut, Joo, mutta niin kuin muistat, että se kuka löi rintaa sanoi, että armahda mua syntistä, oli se vanhurskas, eikä se kuka rukoilee. Mutta ja sulla oli tässä jo se, että sä tunnet sen sun syntisyytesi. Joo. Se on tullut sieltä, kuuntelet mitä Jeesus sanoi ja se, Mutta nyt sä menit sitten siihen konferenssiin, missä on, sä tunnet sen pyhän hengen niin kuin läsnäolon ihan eri tavalla. Okei. Joo, se skottilainen saarnaaja sanoo, että nyt sä voit tuntea, niin kuin silleen yleisesti sanoo. Mä oon silleen, vähän skeptinen, no kokeillaan vähän sillä niin kuin hiljentyä ja sillä ja no sit se tuli siitä sillä tai sillä niin kuin semmoinen pyhän hengen läsnäolo. Joo. Mitä sä kuvailisit sitä? Tämä on nyt niin kuin ihan merkittävä juttu. No sillain semmoinen niin kuin voima ylhäältä päin. Siis nimenomaan niin kuin ylhäältä päin. Joo. Et vähän niin kuin oot vesiputouksessa, mutta sellainen niin kuin tasainen, mutta silleen niin kuin voima ylhäältä päin. Joo. No, niin onko se kelannut sitä, onko se niin kuin rationaalisella mielellä koittanut järkeillä, että olisikohan se ollut mun tämmöistä niin kuin joukkohypnoosia? Joo, silleen vähän silleen, no onpa outo. Joo. Oli se. Joo. Mutta silleen niin kuin kiva. Tai siis silleen niin kuin, tässä on hyvä olla. Joo, mutta mä uskon, kun sä sanot, että sä uskot, että se oli nimenomaan ylhäältä päin Jumalalta tullut. Toki olisihan, jos ei se saarnaaja olisi sanonut sitä, niin sitten se olisi ollut vähän, että mikäs tää on. Mutta joo, oli semmoinen. Ja sitten sit jännä juttu. Sitten sen jälkeen päivä 2 tulee niinku random YouTube-video. Ja sinne puhutaan tästä samasta asiasta. Okei. Että nyt Jumala vuodattaa pyhää henkeä. Niin kuin, ja sitten se kuvaili sitä just semmoiseksi niin kuin aalloksi tai niin kuin paineeksi ylhäältä ja tälleen. Se tulee. Ja sitten vielä seuraavana raamattuluentona, niin siellä sitten kun rukoiltiin, niin siellä kanssa tuli vielä se. Eli sulla tuli vähän niin kuin... Se oli niin kuin viikon mittainen niin semmoinen. Joo, että vahvistuksena, että kyllä, kyllä poikani Ville. Joo. Ja on sitä sitten tullut nyt tässä jälkikäteenkin myös aina silloin tällöin jossain, kun on ollut näissä eri kristillisissä tilaisuuksissa. Mutta se oli niinku siinä niin alussa. Ja tämä oli vielä ennen, kun mä oon niinku alkanut kirkossa käymään. Sitten mä oon silleen, että no nyt sitten aloitetaan. Joo. Milloin sä sitten aloit kirkossa käymään? 24 tammikuussa heti
heti uuden vuoden jälkeen se oli vähän niin kuin, että nyt mä niin kuin vähän niin kuin, että nyt mä alan. Joo. Ja käyn aina, kun... Siis ihan vähän ennen kuin Joo. mulle tuli se mun tavallaan kotiin paluu. Mutta mä saatoin hypätä vähän yli. Ja sitten, että, niin kuin, että kävisi niin kuin aina, kun siis, et turha jäädä sunnuntaina kotiin. Et kun mä muuten sunnuntaisin yleensä kattelin niitä striimeistä, mähän kattelin 2 vuotta koko sen korona-ajan niitä striimejä aina sunnuntaisin, niin nyt sitten, että nyt mennään sitten kirkkoon. Ja siellä sitten, ja sitten siitä oikeastaan on alkanut sen, tietysti kun on lukenut enemmän Raamattua ja alkoi ymmärtää sitä, mitä se armo ja anteeksiantamus ja rakkaus on, mitä Jeesukselta tulee, että me ollaan epätäydellisiä ja me saadaan olla epätäydellisiä, kunhan meillä on se niin kuin halu niin kuin rakastaa Jumalaa ja Jeesusta. Miten tuossa oli hyvä, kun mainitsit tuon niin sen kriittisen suhtautumisen. Sanoit aikaisemmin, että sä oot niin katsonut niitä salaliittoteoria-hommia. Ja sillä sanalla on ikävä kaiku, koska periaatteessa niin kuin, ne, mikä moni sanoo, että salaliitto, niin se on totta, mitä jengi ei usko, koska valhe on niin paljon niin kuin, enemmän esillä. Mutta sitten siihen pitää suhtautua kriittisyydellä, koska siellä on paljon myös sellaista, mikä ei pidä paikkaansa. Ja nyt mä haluaisin niin kuin kaikille katsojille pointata sen, että ja mulla ei ole mitään syytä epäillä, etteikö tämä niin kuin rationaalinen insinööri, niin kuin, hänellä on järkevä havainnointikyky ja prosessit punnita sitä, että niin kuin, ja mulla on sama, en mä todellakaan kaikkea ota todesta, mutta on paljon sellaista, mikä on totta, mutta mikä ei ole sen tavallaan sen semmoisen niin kuin yleisen tiedon mukaista, eli semmoista narratiivin mukaista. Mä en toista sanasta hirveästi tykkää, sitä käytetään aika jännästi. Mun mielestä se on, niin kuin, sanotaan nyt näistä aiheista, niin kuin, mun mielestä se on parempi kuulla, mitä puhutaan. Ihan sama, oli vaikka ufot tai mitkä tahansa. Niin parempihan se on kuulla ja punnita itse, kuin sulkea korvansa tai niin kuin, tai ainakaan niin, että se suljetaan. Että oletko siis vapaan sanan niin kuin puolustaja, että kaikki saa puhua sitä, mitä haluaa? Totta kai. Joo. No ihan vaan uskon asioissakin, niin kuin, että miten ymmärtää Raamattua. Ja se muuttuu koko ajan. Ja mä oon ainakin sillä lailla, että mulla on tämän hetken Raamatun ymmärrys, joka voi muuttua, jos vaan niin kuin tulee jostain parempaa tietoa tai joku pyhän hengen ilmoitus tai joku vaan aukeaa. Niin kuin. Nyt ollaan 2024, sä rupeat käymään kirkossa. Minkä näköisiä muita asioita siellä sitten elämässä on? Mun täytyy alkaa muuttumaan, että se syntinen, maallinen elämä, tai sitähän on jo niin kuin pitänyt yrittää koko ajan jättää pois. Joo. Ja kyllähän niiden asioiden kanssa niin kuin painii niin kuin tässä joka niin, päivä. Sä et muuttunut täydelliseksi? En, siis jännä juttu. Jännä juttu. Joo. Ei kyllä, niin kun on se synnin tunto, niin sillä se niin kuin on se. Joo. Senhän takia siellä kirkossa käydään. Ei kai siellä tarvitse käydä, jos on kaikki hyviä. Joo. Ei ole syntiä tehnyt. Kyllä. Miten, niin, yksi sellainen kysymys. Joo. Kuka Jeesus on sulla? Hän on niin kuin vapahtaja. Hän on se meidän ainut toivo. Hän on Jumalan poika. Joo. Ja se on se, missä mä nyt vielä on. Että kuinka läheiseksi Jeesuksen niin kuin voi tuntea. Mä huomaan, että mä rukoilen ehkä enemmän Jumalaa kuin Jeesusta. Joo. Mitä hän on niin kuin henkilökohtaisesti mulle. Ystävä, auttaja. Näitä niin kuin, se ainakin mulla vielä muodostuu, että minkälainen. Joo. Ja siis sä et ole yksin tämän asian kanssa. Tämä on just se tärkeä kysymys.
mä oon kokenut, kun mä rukoilen rakas taivaallinen Isä. Ja sitten mä aina niin kun, mä puhuttelen, uskaltaudun puhutella Isää Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä oon antanut elämäni niin kuin Jeesukselle. Jeesus on mun Herra. Ja komentaja, kapteeni, yliluutnantti. Niin kuin, tiedätkö, niin kuin se, ketä mä seuraan, se, ketä mä kuuntelen, mun johtaja. Ja isä on mun isä. Ja Pyhän Hengen yhteydessä niin kun mä voin rukoilla ja mä voin. Niin, mutta tämä on siis niin kuin, jotenkin mulla on ollut semmoinen ajatus, että me ei tarvii niin kuin yrittää saada Jumalaa pakettiin. Sen mä oon niin kuin suutari äsken Mikalta niin kuin, oppinut tai niin kuin hän muistuttaa siitä, että Jumala on yksi. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ja se tuntuu niin kuin uskomattoman oikealta. Että niin kuin James Tour sanoi, että me ei ymmärretä vielä edes yhtä solua. Me ei ymmärretä, miten edes yksi solu oikeasti toimii. Että aina kun mennään diipimmäksi, niin huomataan, että hei, täällä on tämmöisiä mekanismeja, joista emme tiedä ollenkaan. Ja miten nämä, niin kuin, miten tämä voi... Niin jos emme ymmärretä, miten yksi solu toimii, niin kuinka me voitaisiin ymmärtää, miten maailmankaikkeuden luoja toimii? Tai mikä hän edes on? Niin tässä niin semmoinen suu auki ja niin kuin, kuitenkin hyväksyen, että yksi on Jumala. Isä, Poika ja Pyhä Henki, 3 persoonaa. Joo, mutta Niin ja just tämä, että mikä sitten on vielä Pyhä Henki. Siihen vielä. Mutta se, että tietysti Jeesukselta tulee myös ohjeet, niin kuin miten elää. Toki onhan niitä jo Vanhassa testamentissa aika monen liuta, mutta Jeesus vielä terotti ne. Ja se oli tylsä kyllä Vanhan testamentin jälkeen, mutta sitten niin Jeesus terotti. Niin. Joo. Niin. Kyllä. Mutta meillä on ristit kaulassa ja täällä verstassakin on risti ja se viittelee siihen, että me tukeudutaan täysin siihen, että se kohtalo, mikä meille olisi kuulunut meidän syntien takia, eli kuolema, niin Jeesus kuoli meidän puolesta, että meidän ei tarvitsisi kuolla. Ja siihen me niin kuin vedotaan, että meillä olisi pääsy sanomaan, että Isä, Abba. Niin, kyllä. Joo, ihan mahtavaa. Mä kerron vielä yhden jutun, miten niin kuin, mulla on 2 ystävää, jotka on kristittyjä kumpikin pitkään kulkeneet Jeesuksen kanssa käsi kädessä. Ja niin kuin, varsinkin toinen heistä niin tykkää niin kuin, mollata itteensä ja ei niin kuin, usko itteensä, tiedätkö, että olisi niin kuin, kovinkaan kummonen ihminen. Mutta sitten taas, tiedätkö, miten mä näen heidät? Niin he, niin kuin, siis mun sydän laulaa, tiedätkö, kun mä niin kuin, jo pelkästään katson heitä. Tiedätkö, niin kuin he kohtaa lähimmäisen rakkaudella ja tiedätkö, niin kuin, ja mulla on ihan älyttömän helppo olla heidän niin kuin, läheisyydessä ja tehdä heidän kanssa niin kuin, hyviä asioita ja näin. Niin se Pyhä Henki, Jeesus muuttaa meitä Pyhän Henkensä kautta. Ja ihan oikeasti, miten mä, niin kuin, kun mä tapaan sut, niin mulla on semmoinen olo, että mä tapaan niin kuin veljen. Eli niin kuin, se syyttäjä syyttää siellä, tiedätkö? Se on sen ykköshomma. Mutta se, että Jeesus vapauttaa meidät ja Jeesus ei syytä, vaan on nimenomaan tullut pelastamaan meidät. Ja sitä ilosanomaa meidän pitää niin kuin viedä eteenpäin, että katse tiukasti Kristukseen, niin silloin niin kuin tulee se onni. Ei tarvitse, niin kuin, ja mitä se niin kuin maallinen onni on? No ei se ole mitään onnea. Siis ainakin mun omasta kokemuksesta. Onni on sitä, että me palvellaan Jumalaa ja kerrotaan evankeliumia ihmisille ja vaikka se vähän pelottaisi. Kyllä tämäkin vähän jännittää, että mitä kaikkea niin kuin ihmiset ajattelee, kun me täällä jutellaan, mutta. Se onni ja ilo niin kuin on niin paljon täyteläisempää niin kuin tässä uskossa kuin niin kuin mikään maallinen saavutus tai mikään muukaan. Että nehän on vähän semmoista kulutusta tavaraa se maallinen. Kyllä, mutta silti niin kuin, ihan tältä viikolta esimerkiksi kokemus, tai kuin viime viikolta, että ihan tällaisissa tavallisissa työasioissa esimerkiksi ja taloudellisissa asioissa, niin kääntykää, niin kuin Raamatussakin lukee, että
että kaikissa murheissa vaan niin kuin Jumalan puoleen. Mutta mun täytyy vielä, itse asiassa mä kaivoin tuohon, että mitä se nyt sitten on olla kristitty, että ollaanko me täydellisiä. Niin tässä on Paavalin ajatuksia asiasta. En tarkoita, tämä on niin kuin Filippiläiskirja, 3. luku ja 12 jae. En tarkoita, että olisin jo saavuttanut päämääräni tai jo tullut täydelliseksi, mutta pyrin kaikin voimin saavuttamaan sen, kun kerran Kristus Jeesus on ottanut minut omakseen. Eli niin kuin, ja Paavali on kaveri, joka kirjoitti Uudesta testamentista suuremman osan. Tai siis yksittäisistä kirjoitti eniten. Mutta siis, eli emme ole täydellisiä, mutta suunta kohti Kristusta. Tai rakkaus Jumalaan ja Jeesukseen on sitä, että haluaa olla siinä sanassa ja siinä rukouksessa ja Kyllä. Jumalan läheisyydessä. Kyllä. Aamen. Nyt me itse asiassa tehdään vielä sillä tavalla, että mä haluan jokaiselle vieraalle antaa jotain. Ja mä oon nyt tänään päättänyt, että mä teen, vaikka sulla on ristikaula, tämän sä voit laittaa johonkin autoon vaikka roikkuu tai mihin vaan, niin teen sulle ristin. Joo. Ja sitten saat sen matkaan, kun täältä Verstaalta lähdet taas jatkamaan matkaa. Niin, on se nyt paljon hienompi kuin tämmöinen kaupallinen. Niin täällä mulla on aihio, niin tästä mä sitä alan nyt työstämään. Joo. Yes. Sinun varasi kaiken laitan, tällä kestä ei mikään muu. Sinun kanssasi matkaa taitan, kunnes hämärä laskeutuu. Sinun kanssasi matkaa taitan, kunnes hämärä laskeutuu. Sinun rakkautesi loistaa halki synkimmän pimeyden. Sinä Jeesus voit yksin poistaa syyllisyyteni suuruuden. Sinä Jeesus voit yksin poistaa syyllisyyteni suuruuden. Sinun kätesi minut johtaa läpi tuskan ja kauneuden. Sinun valosi yössä hohtaa, hoidat kipuni salaisen. Sinun valosi yössä hohtaa, hoidat kipuni salaisen. Sinun kanssasi kerran lähden, synnyn kirkkauden maailmaan. Sinun rakkautesi tähden elän luonasi ainiaan. Sinun rakkautesi tähden elän luonasi ainiaan. No niin, nyt hei. Tää on varmaan tää meidän vaha kuivunut. Eli tossa tein tämmösen ristin sulle matkaan. Voit laittaa mihin haluat, kaulaan tai auton peruutuspeiliin tai mihin vaan, mutta tää on muistona tästä. Ole hyvä. Ja olkoon se siunaukseksi sulle ja ehkä joku keskustelu voi sitten. Joskus teen sitä, että mä aloitan jonkun keskustelun, kun tää ristikaulassa möllöttää. Niin. Kiitos, onhan tää nyt paljon kauniimpi kuin mitä mulla on. Että se on hienon näköinen. Kyllä se täytyy heti laittaa. Mutta kiitos, että tulit juttelemaan tänne ja kertomaan
hyvinkin henkilökohtaisiakin juttuja, että mä oon todella kiitollinen ja olkoon Jeesus Kristus johdattajanasi niin tästä eteenpäinkin. Kiitos Ville. Kiitos, että sain tulla. Kiitos.